Heippa vaan kaikki kivat ihmiset siellä, eikä yhtään terveisiä niille epäkivoille ihmisille, mutta niitähän siellä ei ole yhtään, vai mitä? Jos olette tässä seuranneet meikäläisen puuhasteluja viime aikoina, olette vaikka tuolta Twitterin tai Instagramin puolelta saattaneet huomata normaalin tavanomaisen sekavan kuvamateriaalin sijasta myös vähän retrompaa tavaraa. Eli jos ette seuraa, niin löytyy Jukka O. Kauppinen yhteen kirjoitettuna Twitteristä ja Instagramista julkiset tilit. Facebookissakin voi seurata, mutta siellä ei kannata hakea lähetellä kaveripyyntöjä. Ja Retro Rewindin sivulla myös on Facebookissa muutamia kuvastuksia. Olen siis yrittänyt hiljalleen tehdä katalogeja, inventaarioita, tavaroista ja peleistä ja vähän käsitellä niitä siinä hiljalleen ja kunnostellut Amigoita ja 64 tässä viime aikoina ja nyt on vuorossa sitten kunnon inventaario. Rupesin inventoimaan, että paljonko mulla on pelikonsoleita ja retropelikoneita. Konsoleita, käsikonsoleita, retropelikoneita. Arvelin, että kotona varmaan löytyy 10-20 jotain. Pahkat. Täältä löytyy 37. 37 pelikonsolia ja retropelikonetta. Siis lukuun sisältyy muun muassa 3 Amigaa, 264, uudemman ajan pelikonsoleita, vanhempia pelikonsoleita ja hirveä kaso käsikonsoleita. Ja mä kun olen olevinani PC-pelaaja ja mulla on valtava määrä käsikonsoleita, niin okei, onhan niitä kertynyt siinä ihan sivussa. Ja ennen kuin mä arkistoin näitä pois, niin mä tein tässä näin. Saatte nähdä hieman tulosta mun inventaariosta plus siitä, että toimiko nämä laitteet ylipäätänsäkään, koska kun koneet ovat pitkiä aikoja varastossa, niin ne ei välttämättä enää saata toimia hirveän hyvin myöhemmin. Case in point. Sony PSP. Ensimmäinen malli. Joo, tämä oli kyllä se ensimmäinen malli. Ei halua auveta vai aukeaa. Kyllä aukeaa. Anteeksi, tämä ei ollut ensimmäinen malli. Tämä oli myöhempi malli. Tämä on PSP 3004. Eli vähän slimmimpi. Jonkun verran kevyempi kuin tuo alkuperäinen PSP, joka on siis tässä näin. Tuossa näkyyköhän. Kyllä tästä varmaan näette hieman laitteen paksuuseroja. Fyysiset mitatot leveydeltään samat ja korkeudeltaan samat, mutta tämä eka PSP on huomattavasti painavampi. Siinä on isommat pullistumat täällä sivuissa. Ja se on kaikki puoli ihan selkeästi paksumpi. Tämä uudempi PSP oli ihan kiva peli, mutta tätä kun aukos rupesi tutkimaan, niin oli muuten pullea akku. Pulleampi kuin minä suhteessa. Oikein kunnolla tuolla varastossa ollessaan akkuhapot TMS menneet vähän pahoiksi ja pullistaneet akun siihen kuntoon, että ei enää kannattanut yrittää pakottaa sitä tänne sisään. Ei niin, että se olisi enää mahtunutkaan tänne sisään, koska se oli sen verran paisunut. Mutta kerkesin tuossa äsken jo testata tätä sen verran, että kone toimi. Lähti päälle, siis virta lähteellä. Ja tässä on tämä varsinainen aiempi, ensimmäinen PSP. Otetaanpas, mitäs nämä tuntuu käteen. Onhan nämä ihan samanlaiset käteen muuten, samat kontrollerit. Eli on tämä tattiohjain täällä, D-padi, näppäimet. Ja päätynapit, ne on näissä laitteissa ihan samanlaista. PSP oli kyllä siitä mielenkiintoinen vekotin, että olen vaan pahoillani Sony-fanipojat, mutta kyllä Sony lähti tämän kanssa huonoon suuntaan. Nintendo on pärjännyt käsikonsolirintamalla hirveän hyvin sen takia, koska ne ovat tehneet laitteita, hyvin omaperäisiä näköisiä laitteita, eivät ole menneet hifistelemään, vaan tehneet edullisempia laitteita, jossa on joku kikka, kuten DS:ssä kosketusnäyttö, kosketuskynällä ohjattavat pelit, kaksi näyttöä, taittuu kasaan, kulkee kivasti mukana. Pelit ovat olleet järjettömän kovia,
siis teknisesti järjettömiä, koska laitekaan ei ollut. Mutta siinä oli oma idea. Siinä oli sellaista ideaa, millä se laite myyjä brittäs rahaa, kun taas Sony lähti tällä laitteella täysin eri linjalle, että laitetaan koneeseen ihan hirvittävän rajua tekniikkaa, tehdään todella, todella tehokas pelikone, iso näyttö, värikkäät näytöt, tehdään tästä aivan massiivisen kova, teknisesti kova pelikonsoli. Ja pilataan sitten se kaikki, laittamalla siihen tällainen UMD-levyformaatti tai peliformaatti, joka on hidas käyttää, pelit vievät paljon tilaa, pelit voivat vaurioitua helposti, on niissä tuommoinen reikemit, mistä pystyy hiplaamaan tuon tapaan dataa. Tämä oli niin tyhmä ratkaisu, että ei ymmärrä. Mitä he ajattelivat? Siis tämä oli ihan täysin vitsi loppujen lopuksi. Oli sille kieltämättä varsin vaikuttavia pelejä, hyvän näköisiä pelejä, näyttävät hienolta tuolla todella hyvällä screenillä, mutta ei se laite ollut missään mitassa. Hyvä idea. Katsotaan, toimiiko tämä. Joo. Ja sitten tällä tavalla oikein levyasema aukeaa ja sinne laitetaan sitten tämä UMD-levy. Meneekö se? Joo, noin päin se sinne menee. Ja sitten pelataan töttörö. Right, meneekö tämä päälle? Toimiiko? Ei mene. Onko siellä akku? Se on ehkä ihan hyvä asia tarkistaa. On siellä akku. Näkyy. Ja tämä oli latauksessa. Tämä ei toimi. Tästä on akku kuollut. Joten tässä on eräänlainen pieni tämmöinen surullinen grehävä havaittavissa. Eli PSP 3004 mallista akku oli pullistunut ja kuollut. Ja alkuperäisestä PSPstä, jossa kyllä oli huono akku ihan alkujaankin. Ja tämä heikkeni tosi nopeasti munkin ihan normaali käytössä. Niin tämä on täysin kuollut. Se ei suostunut enää latautumaan. Mutta eipä sitten siitä sen kummempaa. Mulla ei nyt tässä ole virtatöpseliä ihan lähellä, paitsi että on mulla sittenkin. Katsotaanpas, onko minulla tuon laitteen laturi tuolla, PSP. Täällä pitäisi olla yksi kappale. Yhtä pistoketta, joka on tietenkin. No niin. Menihän se. Eli PSP originaali verkkovirrassa. No niin, virta tulee läpi. Kyllä se kone toimii. Set time and date 2009. Kyllä, elämme vuodessa 2009. Memory stick. Niin joo, tämähän käytti vielä. Missä se ylipäätänsä edes on? En enää muista, mistä tämä tuolla. Joo, käytti myös ihan täysin omaa muisti. No ei omaa, mutta Sonyin omaa muistikorttiformaattia, joka tietenkin oli kallis. Ei voinut käyttää SD:tä tai mitään tällaista yleistä tuttua, vaan ei. Piti laittaa laitteeseen sekä oma UMD-levyformaatti, että käyttää Sonyn iki oma muistikorttiformaattia datan tallentamiseen tai ladattavien pelien tallentamiseen. Ei. Aivan hullut. Mitäs täällä olisi? Buts, Master Quits. Lokoroko 2, kyllä. Kokeillaan Lokoroko 2, lataako peli.
Sehän tässä on kivaa, että tänne laitteelle on julkaistu jotakin todella hyviä yksinoikkeusuniikkipelejä. Oi, oi toi surina, mikä sieltä kuuluu. Kamera. Olenko minä ottanut tällä valokuvia? Tähänhän on lisälaitteena kamera. Sense Me Channels Game. Game Sharing. Hirveä rutina kuuluu, mutta pelin kuvaa ei tule näkyviin. Oi, oi, oi. Olemmeko menettäneet PSP-konsolin vanhan mallin lopullisesti? Siinäpä kysymys. Vai onko kyse vain siitä, että levy on rikki? Niin, fyysistä mediaa kun tällä tavalla käsitellään. No niin, tänne tuli patapon. Okei, levyasema toimii. Ja toi Lokoroko ja Patapon olivat sellaisia ihania pelejä. Jotka kyllä toivat tälle laitteelle oikeutuksen olla olemassa. Mutta siihen se nyt suurin piirtein sitten jäikin. Täällä oli aika hemmetin mälsää, että sulla oli pelit täällä erillisillä. Erillisillä levykkeillä, josta niitä sitten latailtiin. No, kyllähän tämä laite tietysti hakkeroitiin ja pystyttiin sitten käyttämään pelejä, asentamaan pelejä isommille muistikorteille. Ja hei, nyt tämäkin näkyy. Kuuluuko? No, se lähti heti boottaamaan. Missä täällä on volyymenapit? Tuolla. Hirveä rutina kuuluu kyllä tästä levyasemasta koko ajan. Joo. Niin, eli tämä kyllä saatiin hakkeroituja tälle ja pelit olivat sitten aika paljon nopeampia ja kivempiä käyttää VARE-versioina muistikorteilta. PSP:lle on tehty paljon myös homebrewtä. Ja Suomi. Sony Computer esittää. Japan Studio. Ja tässä. Lokoroko 2. Kiva peli. Saanko minä nyt tämän jostain pois? Täällä on jotain jänniä medianäppäimiä, mitä mä en enää muista yhtään, mitä ne tarkoittaa. Mutta hei, home! Good game! Joo. No nämä latausajat. Siis come on, herran Jeesus. Te teette 2000-luvulle uuden pelikonsoli, joka käyttää tällaisia helposti rikkoutuvia levykkeitä ja sitten vielä on peleissä on latausajat. Ei. Sony kusi tämän niin perusteellisesti. Ne teki huippulaitteen, mutta huippulaitteen ja kriplasivat sen muutamilla todella tyhmillä ratkaisuilla. Mutta tässä tuli nyt sitten, te saitte olla todistamassa sitä, että all right, nämä kaksi PSP:tä toimivat. Alkuperäinen ja uudempi malli, mutta kummassakin oli akku kuollut. Sitten mihän Sony koitti tehdä pelastusliikettä. Julkaisi tällaisen laitteen, PSP Go. Ja katsotaanpas muuten yksi juttu, kyllä vaan. Ja jotta oli asiat olisivat mahdollisimman hankalia, niin tehdään PSP-konsolista PSP Go-versio, jossa muun muassa on täysin erilainen virtalatauspykälin
Sen tämä voi ladata USB-virtalähteestä. Se on edistystä, mutta kun toinen pää on taas jokin täysin uniikki, niin en nyt ole taaskaan ihan täysin vakuuttunut. Nämä vanhat PSP-thän käyttivät tällaista täysin oman näköistään omaa virtalähdettään, josta joka varmaankin toki antaa ulos jotain standardijännitettä standardiliittimille, mutta on kuitenkin täysin tuollainen oma vehkeensä. Niitä aikoja, kun jokaisella helkkarin laitteella oli täysin oma laturinsa, ei ollut vielä mikro-USBja. PSP Go. Okei. Meillä on tämmöinen iso konsoli. Iso PSP, painava PSP, joka lataa pelejä tosi pitkään, hitaasti. Media on epävarmaa, suorastaan paskaa. Voitaisiinko me tehdä tämä asia jollain toisella tavalla? PSP Go oli yritys tehdä asia toisella tavalla. Ja mitä tämä sanoo virtakytkimistä? Tuli valo. Tämä toimii. Tämän akku ei ole kuollut itsestään. Kuten näkyy, niin tässähän on aika kiva olomuoto. Kivat ohjaimet, näppäimet. Se on pieni. Kulkee hirmu paljon paremmin taskussa. Tämä on jo ihan oikeasti toimiva pelikonsoli. Täältä löytyy sun pienempään tilaan laitettuna kaikki samat nämiskät kuin mitä tästä normaalistakin PSP:stä. Mutta tästä puuttuu jotain. Tiedättekö mitä? Levyasema. Ei enää UMD:tä. Kaikki pelit tulivat digilatauksina. Hirmu kaunis ajatus. Minä kyllä myönnän, että mä tykkäsin tästä ajatuksesta, mutta hyvin harva muu tykkäsi. Tämä myi ihan säälittävästi. Jos PSP myi paskasti, niin tämä myi prosentin verran paskasti. Mutta jos ajatellaan tällä laitteen hyviä puolia, niin tässä oli paljon levytilaa, tallennustilaa. Sony julkaisi varsin toimivan pelien latauspalvelun. Sony yritti tähdätä myös indie-pelimarkkinoille, ja siellä oli Minis mahdollisesti niminen osio, jonne pienet firmat pystyvät varsin pienellä byrokratialla julkaisemaan pelejä. Ja jonkun verran minä niitä mielestäni tännekin sitten digitaalisia sarjakuvia, kaikenlaista. System storage, 10 gigaa. Minulla ei ole siellä valokuvia. Onko minulla connected camera? Minulla ei ole kameraa tähän liitettynä. Ei ole videoitakaan, on siellä ehkä jotain pelejä. Mutta mistä ne löytyy? Kyllä. PM Player Advance. Amiga emulaattori PSP:lle. Mitä ihmettä täällä on? Nyt mun täytyy tunnustaa, että mä oon puuhannut tällä jotain sellaista, mitä mulla ei ole mitään aavistusta, mitä mä oon tehnyt. Täällä on jotain flashereitä ja emulaattoreita, mutta ja jokin updateri. Mutta en mä mielestäni tätä oo häkännyt. Luultavasti tästä saisi Firmiksen häkkäämällä ja vähän omaa tavaraa pistämällä, niin tosi näppärän emulaattorikone. Yleensäkin nämä PSP:t, näissä oli aikaisemmin tosi tehokas mobiiliprosessori, ja näissä on hyvä näyttö, äänet, tehokas prossa, muistia. Nämä olivat erinomaisia taskuemulaattorikoneita. Ilmeisesti mä oon sitä koittanut harrastaa itsekin. Täältä löytyy Warhammer 40,000 Squad Command, Red Lynxin suomalainen Warhammer-peli, Worms Open Warfare 2, jokin, josta ei saa selvää, mikä se on, minispelejä, Pinball Dreams, se vanha kunnon Amiga-peli, Pinball Dreams PSP-minisversiona ilmestyi sittemmin monelle muullekin alustalle. Modern Racers, Gran Turismo PSP, Loco Roco, Patapon, ai hitsit. Ehkä minä en tätä konetta pistäkään vielä
vielä täysin varastoon, vaan pitää vähän vielä pelata Pataponia ja Lokorokoa. Mä luulen, että latauspalvelu ei ole enää olemassa, eli tälle ei pysty enää lataamaan lisää pelejä. Hyvin surullista. Mutta se on elämää. Se on Sony-fanin elämää. PSP Go, laite mitä... Sammotinko minä sen nyt? Joo. Laite, jota kukaan ei halunnut ja jota kukaan ei ostanut, mutta se kuitenkin syntyi. Ja sitten viimeisenä sarjamme viimeisenä täällä on PS Vita, joka ei ole vielä aivan täysin kuollut. Ja tämä luultavasti käynnistyy ihan ongelmitta, kunhan löydän virtanappin, koska tämä on vielä sen verran uusi. Oliko tuo virtanappi? Ei. Onko sinusta akku jättänyt? Nyt olen hämmentynyt. Tämä täytyy tarkistaa vielä laittamalla kone ihan verkkovirtaan. Paineleko jotain ihan väärää nappia vai? Mikset sinä käynnisty? Nyt tuli valo välkkymään. Nyt ei enää valo välky. Ei tapahdu mitään virtanapista. Piuha takaisin kiinni. Valo välkkyy. Tähän nappia mä painan. Kyllä tuo on virtanappi. Kun laitan sen verkkovirtaan, niin siinä välkkyy PlayStation-valo, mutta kone ei käynnisty. Vitahan kuitenkin kohtuullisen tuoretta rautaa verrattuna moneen muuhun maailman asiaan, joten hämmästyttävää, jos se on kuollut tässä ajassa, puhumattakaan siitä, että se ei halua käynnistyä edes verkkovirralla. No. Siihen pitää perehtyä tässä vielä vähän myöhemmin, mutta semmoista se Sony-elämä on. Täältä vielä löytyy vähän PSP-tavaraa, eli esimerkiksi tällainen matkakotelo. Oletettavasti tälle ensimmäiselle PSP:lle, kyllä. Eikö olekin tosi mukava, kätevä matkapelikonsoli? Tällainen kunnon kotelo, missä se varmasti pysyy suojassa ja on hyvä pelata. Löytyy myös toinen hassu objekti. Joo, no, useitakin hassuja objekteja. Tässä on jonkunasteinen. Joo, tämä on PSP, vanhalle PSP:lle jonkunnäköinen. Ei, uudelle. Uudelle PSP, jonkunnäköinen huovinen takalevy. Ihmettelen suuresti, että mitä tämä, miksi? Tällainen muovinen takalevy, se, ehkä se on tarkoitettu, on muuten aika paljon rimpulampi tämä levyasema kotelokin tässä uudemmassa PSP:ssä. Okei, ehkä se on tarkoitettu sitä varten, että se pitää tämän koneen kiinni suojaan, paitsi se ei edes pysy tuossa kiinni. Mysteeristä. En tiedä, mikä se voi. Ja sitten on vielä PSP:lle kamera. Kyllä vaan, kamera. Eikö ole aivan äärimmäisen nerokasta, että sulla on nollainen... Onko täällä ihan lisäakku? Siellä on joku. Sulla on tommonen hieno multimediakonsoli. Sinä voit sitten laittaa siihen selfie-kameran ja räpsiä kuvia itsestäsi, kuin kun pelaat. Kyllähän tietysti oli jotakin pelejäkin, jotka tukivat valokuvien ottamista, mutta onhan tämä nyt vähän hassu. PSP:lle oli myös GPS-navigaattori, joka oli taas sitä luokkaa oleva vekotin, että sä ruuvaat tähän näin kiinni GPS-mulikan, sä jollain tavalla tämän pistät kiinni auton kojelaudalle TMS, ja sitten sulla on UMD-levyllä kartoja, ja sitten se lataa sieltä levyltä niitä karttoja.
Ja miettikää, mikä oli siinä vaiheessa laitteen akkukesto, kun sulla on PSP, joka muutenkin nielee hirveästi akkua, ja sitten siinä GPS-vastaanotin, joka lukee koko ajan dataa ja käy koko ajan, ja sitten se laite lukee UMD:ltä karttadataa. Se oli mulla kerran pitkässä testikäytössä, ja siinä kävi sen verran hyvin, että me emme ajaneet yksisuuntaiselle kadulle kuolemaan vastaan tulevia päin, koska sen laitteen navigaatiodata tuli pikkusen myöhässä. Tällaista PSP-dissausta tällä kertaa. Sonyn konsolit, PSP, muutamakin versio ja PSP Vita. Vitahan näistä on hieno laite. Siis on oikeasti erittäin hieno laite. En ole perehtynyt, onko siinä minkälainen modauskene ympärillä, mutta luultavasti sillekin löytyy. Kivat. Tässä on siis takakansi, kosketuspintaa, saa hyvän otteen, kosketusnäyttö, kaksi analogista sauvaohjainta, nappeja ihan riittävästi. Oliko tässä kamera eteenpäin? Ainakin kamera tänne päin. Ei taida olla kameraa. On. Kyllä on kamera käyttäjänkin päin. Tuo on hirveän tyylikäs, hieno laite. Ja taas kerran äärimmäisen... Kokeilen, käynnistyisikö se? Ei lähde. Äärimmäisen hieno laite. Mutta ei sekään nyt ole iskenyt oikein täysin käyttäjien mieliin. Se hyvä puoli tässä kuitenkin oli, että tuossa on joku lisälaiteliitäntä. Se hyvä puoli, että sen Sony nyt tajusi, että ei käytetä fyysistä magneettimediaa tai optista tai mitä vaan. Jos pelit osti muistikortteja fyysisinä, niin ne oli muistikortteja ja menee tuonne. Laitteessa on myös se tuolla toinen muistikorttipaikka, joka käyttää Sony PS Vita 16 GB. Tää on, en muista mikä on tämä muistikortin nimike, ei se kuitenkaan SD tai sellainen ole, se on varmaan taas jokin Sonyn oma viritys, mutta ei ihan niin onneton viritys kuin se PSP:n oma, luulisin, olettaisin. Olisi vielä kiva, jos tässäkin olisi sellainen akku, joka toimisi edes, joka ei olisi kuollut näin nopeasti ja että laite toimisi verkkovirrassa. Joten tässä testissä voittajaksi nousi PSP Go, koska siinä on paras akku, laite toimii edelleen ilman verkkovirtaa. Joten sillä täytyy tänään pelata vähän Bonbon Pataponia. Nämä muut laitteet. Voi heitä. PSP:tä täytyy nyt, Vitaa täytyy ehkä tässä miettiä, että mitä sille tekisi, koska olisi nyt kuitenkin ihan kiva, jos tuommoinen varsin uusi konsoli olisi käyttökelpoinen. Mutta siinä kaikki tällä kertaa. Kiitoksia kovasti katsomisestanne ja palataan asialle joskus tulevaisuudessa. Tilatkaa Retro Rewind. Hei hei.